Joo, tässä taas. USAssa, no, demokraatit ja, no, siellä se hallinto kai nyt väittelee itsensä kanssa, että mitäs tehdään Joe Bidenin suhteen sinänsä. Onko se nyt jatkamassa vai lopettamassa ja nyt mietitään, että mites tässä nyt edetään. Kuka nyt oikein tietää, mitä tapahtuu, mutta etupäässä tässä on se, että nyt epäillään kaikki, että hei, kaikki, jotka on kehunut Joe Bidenin kuntoa ja sanonut, että se on ok ja muita vastaavaa, voidaan mennä ja luottaa niitä. Tässä on ollut lääkäreitä, journalisteja ja muita tahoja. Ja nyt ne on paljastunut, että ne on valehtelu, tai on hemmetin epäpäteviä sinänsä, tai tyhmiä. Jokainen voi valita, että kumpi tässä tapauksessa on pahempi vaihtoehto sinänsä. Eli tämä on mielenkiintoinen tilanne, joka heijastuu tietyllä tavalla myös Suomeen. Mehän ollaan tuttuja tässä Kekkosen tapauksesta, miten kaikki, koko lähipiiri, journalistit, lääkärit ja kaikki muut salas, että miten huonossa kunnossa se oli. Ja me tiedetään, josko se itsekään sinänsä, miten huonossa kunnossa oli. Tai no, tiedä häntä, miten tämä oli. Mutta tämä on osoitus siitä, miten lääkärit ja asiantuntijat voi erehtyä tai valehteli suoraan. Miten siellä USAssa sitten käy ihmiset siinä vaiheessa, että miten ne pitää tämän kuplan pystyssä? Tietenkin se voi ja onnistuu. Ihmiset on mestareita siinä välttelemään totuutta tai haluaa, että ne ei halua nähdä seurauksia. Onhan tässä tapauksia, oliko Norjassa tai Saksassa ja muissa, että jossain tapauksessa poliitikko oli raiskattu maahanmuuttajien taholta. Ja se ei silti muuttanut kantansa, pyrki salaamaan tämän asian sinänsä niin, että tällaiset rikokset voisi jatkua sinänsä. Tiedä kuinka paljon totuutta näissä jutuissa on, mutta osassa on ainakin paljon vähän taustatarina, joka täsmää. Eli tässä on pieni ongelma. Ja pahin ongelma on kai nyt demokraateille se, että lahjoittajat lähtee. Ne, jotka antoivat rahaa vaalikamppailuun ja muihin, että ajattelee, että hei, lahjoitaisiin tässä nohtaan kai sitä normaalia niin kuin avustuksia ja vaalitukea ja niin päin pois sinänsä. Ihan normaali tapahtuu Suomessakin sinänsä. Mutta tässä vaiheessa ne katsoo, että hei, tämä on hemmetin huono sijoitus. Mä niin kuin, no annan rahaa, että hei, mun asioita ajetaan, mutta nyt mä näen, että tämä henkilö ei muistaako se edes mua, että hei, sen piti ajaa mun asiaa. Ja vaikka se tulisi valituksi. Puhumattakaan siinä, että pystyykö se oikeasti edes voittamaan sinänsä. Ja sitten tässä sitten pohditaan, että mitäs nyt on näin päässyt tapahtumaan. Miten se lähipiiri on? Ja onko se vaimo oikeasti, että mitä se oikein tekee? Onko sillä empatian puutetta, että se laittaa miehensä, joka on no, huonossa tilassa? Eikö sen kuuluisi nyt pikemminkin vanhaan ja hoitokotiin viedä sinänsä ja huolehtia, että se loppuelämä on ainakin jotenkin mukavaa? Sen sijaan sitä käärätään edelleen ihmisten ilmoille ja näytetään, että miten tämä tapahtuu sinänsä. Halutaan niin kuin tuhota sen mainekaan lopullisesti. Että tässä voi kysyä, että onko tämä se myrkyllinen nainen, joka oikeasti pitää sitä siinä. Ja sen lähipiiri ja tukijat. Niin. Ja kaikki lääkärit ja asiantuntijat, journalistit, jotka sanoo, hei, antaa sen olla sinänsä, koitetaan peitellä jälkiä. Tietysti nyt se käy entistä vaikeammaksi, kun kaikki näkee sen koko ajan. Eli tässä on kai tietyllä tavalla, mäkin ihmettelin, että miten Suomessa se tapahtuu, mutta nyt me nähdään, miten se tapahtuu oikeassa elämässä, maailman suurvallassa, USAssa, ihan meidän silmien edessä. Ja ihmiset silti haluaa, että hei, se kannattaisi jatkaa tai muita vastaavaa. Ja jos Trump on oikeasti niin pelottava kuin se on, niin minkä hemmetin takia ne laittaa sen Bidenin sinne eteen? Eli tämä niin kuin leikkaa aikamoisesti niin kuin uskottavuutta näiltä väitteiltä, että Trump on seuraava Hitler ja meidän pitää laittaa niin kuin, no, dementiikko sen vastustamaan sitä vaaleissa sinänsä. Eikö kannattaisi joku niin kuin vähän nuorempi ja joku ihan pätevänoloinen niin kuin löytää? Eikö se toimisi niin kuin sinänsä? Mutta tällä mennään. Ja nyt epäillään niin kuin oikeasti kaikkien niin kuin harkintakykyä, niin kuin onko sitten pysynyt totuutta, valehtelua tai muita vastaavaa. Kaikki, jotka on oikeasti tiennyt, että missä kunnossa se oikeasti on, mutta on vaan päättänyt sulkea silmänsä. Tämä on loistava esimerkki kuplasta. Tässä kaikki. Jatko.